Viimeisin hankinta on tämmönen pyörösaha. 1400-wattinen. Terä on 185, 185 mm. Teho 1400. Kierrosluku 4700. Maksimileikkaus 90 asteen kulmassa 64 ja 45 43. Siinähän se on. Kun ei vihti ostaa kallista, muutaman kerran vuodessa tarvii, niin se välttää ihan hyvin. Mulla on tuossa muutama oven lyhennys ja yksi tason lyhennys ja on siinä muutama homma nyt tuossa, niin ei vihti kavereita lainata, kun ne saattaa särkyä, niin sitten niille ostetaan uutta. Ja se on sama ostaa tuommoinen 50 sahaa itselle ja särkyy tahi kestää sitten, että aivan sama.